Valokytkimen asennus. Valokytkimessä on käytetty kaapelia MMJ 3x1,5 N. Tässä voi käyttää myös 3x1,5 S-kaapelia, koska kysymyksessä on ykkösen kytkimen kytkentä. Tässä suoritimme kuorinnan Jokari-nimisellä laitteella. Löytyy myös muita merkkejä. Asennamme kosteussuojaa. Katsomme, että johto on siististi. Vähän linja vinossa, mutta ei se haittaa. Kunhan sitä muuten tehdään. Jos mutkia tulee, niin niistä täytyy olla selkeät mutkat. Noin. Kiinnitys. Noin. Sitten kytkin. Ruskeata johdinta käytetään syöttöjohtona, eli on niin sanottu ykkösjohdin, joka tuo sähkön tähän kytkimelle. Kytketään L-liittimeen. Noin. Ykköskytkimen ollessa kyseessä yleensä seuraava johdin on musta. Se on valaisimelle menevä johdin. Noin. Tämä ylimääräinen johdin voisi laittaa tässä, kun on X-liittimejä. X-liittimet ovat niin sanottuja tuntemattomia tekijöitä. Eli niitä voidaan käyttää jatkamiseen, mutta on hyvä ylimääräiset johdot kiinnittää johonkin, ettei ne vaan sitten mene väärään paikkaan. Näin. Noin. Se on vähän johtoturvoksissa, että voi vähän, tuosta tuli liian pitkään. Johdin voidaan irrottaa tästä painamalla johdin vapautusta. Noin. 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 Sama uudestaan. Oho. Oho. Sähkömies ei saa sanoa koskaan oho töissä. Ainakaan asiakkaan kuuluu. Varsinkin jos sillä välähtää, niin sitten tapahtuu. Aina vaan. Yritetään tarkkana olla. Kyllä se siitä. No niin. Noin. On se aina vaan. On. Jopahan se nyt sitten. Noin. Sitten kansi. Kannesta irrotetaan vipu kampeamalla ruuvarilla. Ja kiinnitetään. Vipupaikalle. Katsotaan piuhaa. No vähän kuin juosten kustu, mutta kyllä se menee. Olemme jo aikaisemmin suorittaneet raseuskytkennän. Tästä menee tänne valaisimille, ulkovalolle, ryhmä, kytkin. Vähän on tavaraa tullut vahvalla peukalootteilla. Painetaan näitä vähän tänne ja joskus on mulle opetettu, että nämä nolla ja kevi jätetään tuohon päällimmäiseksi, jotta jos täältä tulee iskuja, niin
osuu suoraan siihen, sitten kansi kiinni. Noin. Noin. Seuraavaksi vieläkin nuo orat. Ei koskaan saa tietysti kantta jättää auki, mutta hommat on vähän kesken, niin katsotaan. Tulkoon valkeus ja valkeus tuli. Noin, katsotaan. Työhuoneen puoli. Katsotaan. Täällä on tehty kaksoiskytkentä. Eli toinen vipu toiselle. Ja tämä laitetaan kiinni aivan samalla lailla. Toki sitä ei saa suorittaa näin. Sähkötyöt tehtävä aina jännitteettömänä. Taas meni tuohon. Se hyvältä kuulostaa. Ei muuta kuin otetaan ihan rauhallisesti. Kyllä se siitä. Otetaan tässä vähän. Näin. Siinä oli tällaista tällä kertaa.